Kuukausi sitten kysyimme teiltä, miten kohtelemme Suomessa vanhuksiamme. Kiitos vastauksista, niitä tuli paljon. Ja monessa vastauksessa kerrottiin kotihoidon ongelmista. Vastausten mukaan eri puolilla Suomea pidetään kotihoidossa liian huonokuntoisia vanhuksia. Toimittajamme Oili Orispää tapasi Helsingissä Inkeri Tammivuoren, joka on 97-vuotias, eikä hän ole vieläkään päässyt vanhainkotiin. Sitä ihmettelee myös hänen tyttärensä. Äiti on 97-vuotias. Viimeinen sukupolvestansa, joka on elossa. Hannele Dane on tullut käymään äitinsä asunnolla Helsingin Pasilassa. Inkeri-äiti on jälleen sairaalassa. Hän on kaatunut ja loukannut itsensä. Viimeksi hän oli kotona vuorokauden, taisi olla 22. päivä elokuuta, ja ambulanssilla taas vietiin ensin Hartmanin ja sieltä Laaksoon. Minulla on sisarusten kanssa tultu siihen tulokseen, että se kriteeri on se, että jos ihminen pysyy jaloillaan ja tuntee nimensä, niin sitten kotiutetaan. Tyttären mielestä iäkäs äiti ei enää pärjää yksin kotona, vaan hänen pitäisi päästä ympärivuorokautiseen hoitoon. Kaupungin kotihoito ja omaisten apu eivät enää riitä. Laitospaikkaa haettiinkin, mutta hakemukseen tuli kielteinen vastaus. Asiakkaan tilannetta ei voida arvioida, koska asiakkaan terveydentila ei ole vakiintunut. Hänen muistisairautensa ei ole Alzheimer tai mikään muu sellainen, vaan se on yksinkertaisesti verisuonet. Ikärappeutuma aivojen verisuonissa. Näkee erittäin huonosti, kuulee erittäin huonosti ja tasapaino on mennyt. Sen kotona pärjäämisen suurin este oli se, että hän kaatuili jatkuvasti. Loukkasi esimerkiksi kerran päänsä niin, että ja se tapahtui yöllä, että hän vuosi verta suurimman osan aamuyöstä. Täällä oli verta joka paikassa, tämä oli kuin teurastoma. Joo, mutta kun tässä on toisia ihmisiä takana. Omaiset harkitsevat nyt kielteisestä hoitopaikkapäätöksestä valittamista tai uuden hakemuksen laatimista. Nyt Inkeri odottaa Laakson sairaalan akuuttiosastolla pääsyä kuntoutusosastolle toiseen sairaalaan. Koska hän sinne pääsee, siitä ei ole tietoa. Mutta onko akuuttiosasto hänelle oikea paikka? Sillä on oikea paikka kenellekään, jolla ei ole akuuttia sairautta hoidettavan. Ja hänellä ei ole. Ei sitä kukaan väitäkään, että se olisi hänelle oikea paikka, mutta kun ei ole muutakaan mahdollisuutta. Se kaatuminen, se viimeinen kaatuminen oli niin paha. Niin oli. No kun kukaan ei tullut hakemaan mua. Niin. Sanoit, että mä en saa ilman tukea lähteä. En mä jaksanut istua enää. Niin. Ja sä lähit sitten yksin liikkeelle. No mä lähdin yksin pakosta. Niin. Ja sitten se... Ei mä pysynyt pystyssä. Sairaala on hyvin vaarallinen paikka. Toinen. Siellä on sairaalabakteerit. Siellä ei ole mitään virikkeitä. Ja sitten ennen kaikkea se, että sosiaalinen... Liikkuva, vieläkin liikkuva ja liikkuva haluava ihminen pannaan makaamaan päivät pitkät, kun siihen ei ole muuten mitään tarvetta. Hän masentuu, hänestä tulee apaattinen. Nyt on ihan pimeätä, kun yöllä herää. Niin on se. Mä en tiedä koskaan, tuleeko ilta vai aamu vai mikä. Niin. Mä oon ihan sekaisin, kun mä herään, kun ei tule ketään. Niin. Niin, että täälläkin on se ongelma, että ei tule ketään vai? Joo. Niin. Mm. No, oletko yrittänyt sitten huutaa niitä vähän kovempaa kuin niitä? Ei niitä näykään missään. Ai, ne häipyy jonnekin, ne hoitsut. Ne häipyy heti. Jättää siihen istumaan, sitten ne häipyy. Ai. Uusi vanhuspalvelulaki korostaa pitkäaikaisen hoidon ja huolenpidon järjestämistä ensisijaisesti kotona. Se on hyvä periaate. Ja jossakinhan on tutkimus, että 70% vanhuksista haluaa asua kotonaan. Mutta minkään ikäisiltä sitä on kysytty? Kyllä minäkin olen vanhus ja minäkin haluan asua kotonani.
Mutta Suomessa tulee olemaan yhä enemmän yli 90-vuotiaita, yli 100-vuotiaita vanhuksia. Ja tilanne muuttuu silloin. Hyvin harva 100-vuotias pystyy varsinkaan yksin elämään kotonansa. Ja silloin tarvitaan niitä laitospaikkoja, ja niitä ei pitäisi purkaa, niitä pitäisi rakentaa nopeasti lisää. Missä te haluaisitte olla ja asua? Mikä olisi paras paikka teille? Tietysti semmoinen, että se pelaisi kaikki huolto, että kävisi ihmisiä viemässä mihin tarvitsee. Mutta jos niin paljon yksin siellä ei yksin täytyy mennä, vaikka on sanottu, että mulla pitää olla tukihenkilö, mutta kun ei ne tule. Sitten mä menen yksin ja sitten mä kaadun ja sitten taas tulee tikit päähän. Mutta kun ei se kotihoito pelannut. Mun äitini sukupolvi, niin kun sä ajattelet, minkälaista elämää hän on eläneet. Hän on selvinnyt kahdesta maailmansodasta. Ja aivan uskomattoman elämän elänyt. Hän on vuosikausia hoitanut mun isäni, joka oli puoli halvaantunut. Siis jos ihminen lähestyy 100 vuotta, niin hänellä ei ole paljon aikaa. Niin eikö nyt olisi vähintäänkin kohtuullista, että hän pääsisi johonkin paikkaan, missä hän sitten saisi loppuikänsä rauhassa olla? En mä tiedä, mitä pitäisi tehdä. Kyllä ne välillä aika tavalla komentaa meitä. Vihaisia oikeus herää väärään aikaan yöllä. Minkä sille voi, jos tulee piippahätä tai mitään? Mentävä. On siellä ystävällisiäkin, mutta sitten on semmoisia, jotka todella ei anna mitään arvoa. Komentaa vaan. Se on väärin. Niin on. Me ollaan niin tiellä. Liika kansaa joutilasta. Ollaanko me kaukana nyt sieltä? Mistä? Kämpästä, missä me nyt olen. Ei me olla kaukana sieltä. Eihän me kävelty kuin ihan pikkusen matkaa vaan. Mutta me voidaan mennä kahvilaan nyt, ei me mennä sinne sisälle vielä. Ei mulla ole avaintakaan sinne. Ei sinne tarvii avainta. Se on, täältä kun tulee, niin se ovi on aina auki. Sitä täytyy vaan painaa nappia. Ei, mutta huoneen ovi. Sekin on aina auki. Onko? On. Vanha, vanha sydämeni, miksi mulle laulaa?